ilmoittakaa sponsorit, ketkä nyt pääsette, niin teidän gamertagin ne tänne, koska mä en muista kaikkia. Tää on niin paljon tullut uusia sponsoreita, ei enää muista. Ja tosiaan hei, jos joku on nyt ajatellut, joo, nyt mäkin lähden donaamaan kymppiin, niin tee mieluummin sillä lailla, että liittykää. Elikkä siinä on se liitypainike siinä tilauksen vieressä. Niin siitä voi tosiaan, jos siis haluaa, en todellakaan pakota, eikä ole, se on ihan sun oma päätös, mutta mä sanon, että suosittelen ehdottomasti, koska niillä tosiaan pääsee sitten näihin peleihin mukaan. Ja sitten esimerkiksi nytkin tää on semmoinen tilanne, että täällä ei edes oo kausisponsoreita, niin sillä sitten tosiaan voi päästä ja sitten kanssa.